Tässä ollaan kuntoväylällä Joni Ikonen, mun luottourheiluhieroja. Tuttu gymlogista myös. Tutki jälleen kerran tätä mun loukkaantunutta olkapäätä ja pari viikkoa mennyt onnettomuudesta ja nyt mä kävin tässä 30 minuutin pikahoidossa. Ja Joni, voitko kertoa muutaman sanalla, että mitä me ensinnäkin hoidettiin siellä ja mitä sä löysit tällä kertaa siellä? Lähtökohta oli se, että Jukka tunti semmoista kipua nyt tuossa etuolkapäässä. Ja ajattelin sitten, että yleensä etuolkapään kipu lähtee sitten supraspinaatuksen puolelta tuolta lavan päältä. Ja tehtiin tuommoinen kipukaaritesti, joka antoi kipualueet, normaalin kipualueen, niin supraspinaatusongelmasta. Eli se on ottanut jossain tässä penkkipunnerusliikkeessä niin siipeensä. Lähdettiin sitten hieromaan, hierottiin olkapää, koko deltta, takaa, edestä. Sitten käytiin myös ojentajaa läpi, koska nyt jos supraspinatus on ottanut siipeensä, niin yleensä ojentaja rupeaa korvaamaan sitä supraspinatusta, että se niin kuin nostaa olkapäätä ylöspäin. Pienellä tuommoisella sisäkiertoliikkeellä hierottiin sitten täältä hauiksen pitkäpää täältä olkapää sisältä. Ja sieltä löytyikin sitten semmoisia herkkukohtia, jotka niin kuin sai hymyn huulille molemmilta. Ja hierottiin myös sitten hauis ja hauiksen pitkäpää. Okei, eli nyt jos tästä ruvetaan katsomaan, niin supraspinatushan on täällä. Mm-hmm. Eli se menee tuolla lavan kolossa ja tulee tänne olkanivelen päälle. Ja nyt jos se on ottanut hittiä tässä penkkipunneruksessa, niin olkapää on päässyt niin kuin tipahtamaan alaspäin. Ja tullut takaisin tuonne kuoppaansa. Ja nyt sitten mitä käytiin läpi täältä niin kuin kiertäjäkalvosin alueelta, infraspinatus tässä sekä sitten pieni liereä lihas, joka kiinnittyy tähän olkavarteen myös. Ja sitten taas jos ajatellaan, että se supraspinatus on ottanut täällä lapaluun kuopassa niin hittiä, niin samalla sitten ojentaja, niin ojentaja sitten paikkaa tätä supraspinatusta ja Jukalla tämä oli nyt sitten todella kireä tämä ulkoreuna, jota myös hierottiin tänne kyynärpäähän asti. Sieltä löytyi semmoinen kipusäie. Lähtökohta on se, että jos puhutaan nyt vaikka hartiarenkaasta, niin jos ongelma on hauiksessa, niin on käsiteltävä myös sitten hartiarenkaan takaosa, eli kiertäjäkalvosin ojentaja, deltan takaosat ja tarvittaessa joka tätä trapetsiukset, koska kaikki linkittyy toisiinsa. Että niin kun, jos jäykkyyttä löytyy kiertäjäkalvosimista, niin kannattaa venytellä niin koko hartiarenka-alue. Eli etupuoli, rintalihas, etuolkapää, takapuolelta takaolkapää sekä sitten kaikki lava-alueen lihakset. Itse olen sitä mieltä, että vastuuta kannattaa siirtää ja käydä se niin kun ottaa muiltakin se tämmönen, tai ottaa ammattilaisen sana. Ja jos vamma tapahtuu, siitä niin kun kuuluu selkeä ääni, semmoinen revähdyksen, paukahduksen, syntyy kuoppa lihakseen, tai sitten siinä on niin kun tämmöisen lämmöntunteen jälkeen syntyy iso mustelma, niin nämä on niitä juttuja, milloin on akuutti lihasvamma. Nettisivujen ja internet-varausjärjestelmän kautta, eli www.kuntoväylä.com tai sitten para.kuntovaula.com tai sitten soittamalla, ja puhelinnumero löytyy nettisivuilta. Kiitoksia Joni, palataan asiaan taas. Kiitos.